Moro kaikki. Se oli Sannan tori taas täällä. Ja tällä kertaa on vlogi. Sitten seuraavalla kerralla on Mario Kart Wii Unbox. Mario Kart Wii konsoli plus. Mikä se alkaa? Plus Mario Kart Wii peli. Niin mä unboxaan sen. Elikkä se on musta väri. Yes, musta. Ostan sen gigantista, ei megastoreista, koska se ei mene ikinä halvemmaksi, se on aina 180 €. 80 €! Joo, eikä jotain ismulaitellasta. 30 €! Joo, niinku ismulaitella. No niin, niin mä teen videoita, jossa tulee vituiksi meni Mario Kart Wii, vituiksi meni Super Mario Galaxy Wii ja muuta vastaavaa, mutta ottakaa sekuntia, koska mä zoomasin sen muuta oikein liikaa. Sori, en sano toista. Niin mikä mun piti tehdäkään? Niin vituiksi meni Super Mario Galaxy 1, 2 ja muuta semmoista. Jos löydetään jostain Bravely, niin mä tein niinku Rampnator ja Ville Let's Play siitä pikkusiskon kanssa. Järkeä. No ei niin, me pelataan 2 työtä. Mario Kart. Mitä muuta. Niin kysymys on, että kuka haluaa pelaa, että mä pelaan Angry Birds Space koneelle vai haluuks kukaan, että mä pelaan Turkles jotain, en muista enää. PS:lle ihan sama. Niin kuka sitä haluaa, niin painaa vaan. Kuka haluaa Angry Birds Space, kirjoittaa kommenttiin Space. Kuka haluaa Turkles, niin laittaa Turkles. Turkle. Laittaa. Niin. Sitten se kenelle on annettu eniten pisteitä. Siitä tehdään Let's Play. Ihan randomisti. Sitten jossain vaiheessa mä teen randomin pelaan randomisti sitä Turklesia. Niin tässä oli tällä kertaa ja ensi kertaa moro!